Tervetuloa seuraamaan Aspark Buckbyn avajaiskisaa. Kokeilen tämmöistä yksin selostusta. Tähän voi olla, että tulee pikkasen kiire, mutta antakaa sen verran armoa. Eli siis Espooseen uusi avattu rata tuonne Buckbyn kartanolle. Ja best shot pari golfia. Sakari Marttinen, puskiston puheenjohtaja, näytti siinä hyvän mallisen heiton. Ja Aceman laittaa perässä kanssa hyvin lähelle koria, pääty molemmat noin heitot. Joona, Mr. Smooth, FD3 Fare, ja toi pääty johonkin 24 metriin. Mulla oli pieni ajatus mielessä, että mä heitän tästä holarin, ja yllättävän hyvän runin sain käykäiseksi. En tiedä kuuluuko vielä, meidän mielestä se osui alarautaan. En ole ihan varma, olisi voinut osua kivenkin, mutta sitä ei ihan nähnyt, mihin se osui. Lähelle päädyttiin kuitenkin nostobirdit molemmille. Sitten kakkosväylä, raada lyhin väylä, tuossa tuommoinen mando alamäkeen, aika tuommoinen tatsi foreneppi. Ja ratasuunnittelija tietysti osas tuon heittää täydellisesti. Tuossa löytyi tuommoinen yksi oksaton risu matkalta, mihin Sakarille sitten heitto jäi. Joonan ajatus oli, että puiden läpi, oksien läpi vaan, ja holarirunia. Se oli ehkä vähän turhan kunnianhimoinen, ja meikällä pikkasen tarttu sormeen, ja samaan puhun, mikä Sakari. Heti kakkosväylä, 50 metriä, edettiin ehkä 25. Siitä Joona yrittää runata, mutta ei jaksanut ihan korjasti, ja mulla taas oli liikaakin halua tuossa runissa, ja sitten, perus. Kaksi väylää pelattu, yksi par kortissa, best shotissa ja noin helpolta väylät, niin tuntui vähän semmoiselta, että mitenköhän tästä päivästä oikein tulee. No, uusi rata kuitenkin, niin ainakin pääsee näkemään niin kuin, ja pitää tavallaan sen mielenkiinnon siihen rataan yllä, niin se oli ehkä helpottikin tässä tilanteessa. Kolmas väylä tämmöinen perus fore, kolme ekaa väylää, ehkä vähän tämmöisiä fore väyliä ja Kalevi näyttää, että myös heitetään. Toi meni tosi lähelle. Meikä katsoi, että toi näytti liian hyvältä. Laitetaan samaan paikkaan. Se on parempi. Ja sinne se päätyy. Se on ehkä 4 metriä. Myös tosi lähelle. Joona, nyt kun mä olin lähellä, nyt pystyikin ehkä sitä holaria runaamaan. Ei ihan kääntänyt merus tarpeeksi, että olisi mennyt koriin. Suht helppo loppusiivous ja birdit molemmille. Ja tässä vaiheessa, kuten näkyy, niin noi johtaa yhdellä, noi vielä niin sanotusti perfekt tahdissa. Nelosväylä, aika lyhyt. Vähän tommonen kuitenkin muutama puutos edessä, niin onko sitten tommonen tiltti täysiä tonne? Ja sit se ei mene pitkäksi, vai sitten tämmönen foreantsa? Elään tiiä. Ja tohon keskellä olevaan puuhun oli kyllä hyvässä linjassa. Joona. Taas FD3 on tommonen smootti, tosi smootti ja vaivaton fore. Tää oli kyllä aika lailla täydellinen, toimin ihan muutama metri ja mä ajattelin, että mä heitän tosta välistä suoraan putterilla, mutta se osui siihen keskellä oleviin puihin. Kävin nostamassa birdin pois ja sitten kun Sakarin tiltti löytyikin vähän kauempaa kuin mitä luultiin, niin joutui palaamaan takas tonne Kalevin avaukseen, jota ei ehkä haluaisi tähän väylään näin pitkään birdie-putti jättää, ja sit joutuikin tyhjään paariin. Sitten nelosväylä, aika hankalta oli toi B-paikka, 122 metriä, 10 metriä ylämäkeä. Mä en tiedä, oliko ihan noin raju nousu, mutta joka tapauksessa tuonne ylämäkeen joutui heittämään, ja ei ole hirveästi tilaa sille kiekolle lentää itsellä. Jäi pikkasen oikealle, oli kyllä aika hyvässä kulmassa. Onneksi mulla on parina Joona, joka pystyy heittämään tuommoisen smoothin 122 metrin ylämäkeen pilliheiton, ja toi päätyi ehkä johonkin 12-13 metriin. Sakarilla ehkä vähän liikaa vasemmalle, mutta tuli pyörittää tuohon väylän puolelle. Kalevi lähti midarilla pelaamaan ja sekin just siihen väylän reunaan. Joutui vähän scramblaamaan. Toi oli yllättävän hankala toi väylän. Tuolla oli niinku valitti, että pelattu hirveästi tuon radalla vielä, niin saattaa olla aika paljon semmosia pieniä risuja väylän ulkopuolelle. Scramblaaminen uusi radoilla voi olla joskus vähän hankalampaakin. Pyöriputti,
Tää oli ehkä yksi... Ai saakeli, tiedätkö se hienoimpia? Tuommoinen niinku, se ne melkein pysähti jo, ja sit silti tipahti koriin. Itelle, no, nykyään perustyöskentely ja Eagle-korttiin. Tää on Eagle kuule. Toi kyllä niin sanottu paarin pelastaja, elikkä sit heti kun oot ottanut yhden paarin, niin sit jotenkin se on pakko saada tuota, takas perfektiin. Ja tässä olisi nyt siihen aika hyvä väärä. Tämä oli ehkä mun mielestä enemmän niin kuin par 4, mutta mun mielestä, tai siis todellakin par 4, mutta tosi siisti väylä. Pääsi no niin. Luukuttaa tuonne alamäkeen, siis... tosi pitkää liidetystä, mutta ei kuitenkaan ihan semmoinen, että heitä meni vaan. Se oli kuitenkin tuommoinen aukko, mistä piti pitää aika matalaan se heitto. Sakarilla taas pikkasen vasemmalle. Tässä kyllä tarvitsisi niin kuin aika pitkään sen niin kuin avauksen, koska on tuo alamäki kuitenkin. Kalevi pääsee paikkaamaan ja toi oli melko hyvä heitto. Jäi vielä varmaan joku 100-120 alamäki. Sakarilla pikkasen nyt hakee suuntaa tossa, mutta Kalevilla tää oli tatsissa ehkä vähän liian pitkäksi. Pääsi liitämään toi kiekko. Me tultiin ihan tänne alas asti mun avaukselle, että se oli varmaan melkein joku 200 metrin heitto. Se oli vaan niin kuin korista tuolla vasemmalla. Ja sieltä sitten Forer runi, yritettiin vähän semmoista pönttöä hakua itsellä ainakin, oli mielessä. Ja tästä näkee ehkä, että vaikka ei ollut ihan täydellinen toi kakkosheitto, niin silti pääsi Eagle, mutta ehkä just vähän enemmän par 4 olisi ollut tää. Meiltä nosto kotka ja toinen kotka putkeen. Tuossa vaiheessa oltiin siis jo yksi parempi kuin perfekti. Siskväylä, tää oli ihan niin sanotusti oikea par 4. Tonne korille kyllä tarjosi jonkun ihan älyttömän heiton. Tää nyt ainakin nousi jotain 10 metriä, mikä näkyykin tässä videolla vähän selkeämmin. Ja Joon heitti mallisuorituksen. Mä laitoin vaan, että jos vähän pidemmälle saisi. Tuolla vielä toi Mande tuolla lopussa, niin se pakottaa vähän siihen, että ei voi heittää tosta niin tavallaan mitään läpi tai haastaa sieltä. Ja mulla aika onnistunut heitto ja siitä jäi vielä joku semmoinen 20 metriä matkaa korille. Sakari laittoi hyvän heiton tuonne vasemmalle ja Kalevi heitti aika lailla vähän eri linjaa, mutta samoille paikoille. Sitten Fore, tuossa oli ehkä vielä pikkasen niin kuin toi haastetta se, että tuossakin on niin kuin toi Mando ja toi niin kuin blindi toi heitto, että ei nähä sitä koria. Se kyllä yleensä vähän hankaloittaa sitä heittämistä. Meillä yläpanta näkyy ja mä olin ihan varma, että tää putti meni sisään, mutta taisi kolahtaa just sinne puuhun tai alarautaan siinä korin vieressä. Hyvä linja. Kolmas Eagle putti putkeen. Mut ei. Tiesi heti kädestä jo, ettei toi ei ole kyllä menossa sisään. Silti birdie korttiin ja Sakarikin hyvällä, vähän tommosella teknisemmällä putilla sai niille birdie. Kasiväylä. 140 metrinen. Muista oli aika siisti tälle, että 15 metriä alamäkeä ja sitten tuonne ylös piti heittää, jos sitä Eagle lähti havittelemaan. Aika haastava sitten kontrolloida sitä, että niin kuin tarkasti 140 asti, kun joudut heittää sitä tuonne ylös. Mulla pikkasen taisi kääntää liikaa yli. Ja, me halutaan tähän triplaamaan? Varmaan 20 suurin piirtein mulle ja Joonalla vähän lähemmäs pääty heitot. Hyvännäköisesti zoomailuun siellä, että mihin päätä. Sakari lähtee kans hakemaan tuonne ylös. Kalevi miettii, että tarviiko tähän väylään triplamanni. Mun mielestä ei. Mun mielestä oli ihan hyvä väylä tälleen. Ehkä vähän voisi olla jotain OB, vaikka taka-OB tuolla, niin toi oja, niin sit se mun mielestä ehkä toimisi niin jopa silleen paremmin parneellosena. Kalevi heitto tuli tuon koko metän läpi ja just aukeelle. On, se oli ihan. Ja siitä jäi sitten aika tommonen simppeli lähäri. Enää, melkein pönttöön. Mitä tekee Joona? Tästä Joona avauksesta jäi tommonen just joku 18 metriä varmaan. Aika pitkä tästä videolle ei näytä kovin pitkältä, mutta oli toi yllättäen pitkä putti. Mutta
No niin. Eagle nälkä oli kova. Kiitti. Tämä on kolmas. Me piti voittaa tää. Kolmas kotkakortti. Me piti voittaa. Tuossa vaiheessa vähän jopa jo hymyilyt. Sitten niinku vaikka sen kakkosvaiheen jälkeen olisi voinut luulla, että ei tästä kerrosta tulossa mitään. Kalvi käy siivoamassa oman birdinsä pois. Ja sitten mennäänkin etuisin viimeiselle väylälle. Vähän ylämäkeä. Tuolla ylhäällä oli aika paljon tilaa. Unionan taktiikkalla voin vihittää tänne korkealle joku suora mirari. Ja sitten tavallaan se hidastuu sopivasti tuohon korille. Ja tuolla vasemmallakin olisi ollut varmaan tilaa. Joonalta tyylittely ja vielä pienellä puukikillä ihan milliä. Mä olenkin nähnyt sitä yli. Sakarilla toi alareitti mielessä antsaa vakaammalla kiekolla. Siihen vähän erilainen pelikirja. Pikkasen osuu tuohon oikeanlaiden puuhun ja ei ihan pääse korille asti. Jäi kyllä varmaan ainakin 2 metriä matkaa. Ja Kalevilla ei onnistunut tähän paikkaan heittää. Mutta parigolfissa aina hyvä se, että vaikka itse ei onnistu, niin kaveri voi onnistua. Ja tuossa aika siisti. Siisti putti. Vaikea peli. Tätä etuisin. Ja me käydään itse tuuppaamassa meidän birdi pois. Ja takaisille sitten -11 tulokselle. En tiedä, onko koskaan pelannut etuisia paarilla -11. Takaisin käy katsoa Eismanin kanavalla. Katsoa, miten päädyttiin loppuun. Joo.